What's up kaikille? Tänään on ottelupäivä. Tänään mä menen smashaa jengi 6.9. eiks vaan? Kyllä, 6.9. kello 10. Aamupalat on syöty. Mä oon treenannut koko kesän tosi hyvin. Hullu tiimi takana. Combat Academy Finland. Katsotaan onko mun paita messissä. Kyllä. Suomen paras joukkue tälleen. Sama mä haluan sanoa kiitti ihmisille, jotka on tukenut mua tähän mennessä ja näin, että joo, matsit alkaa joskus 5. Mä oon 3. vika ja areenalla oli noin 13 000 ihmistä. Tosi paljon porukkaa ja eilen mediapunituksessa oli ihan täynnä lössiä. Mulla on hyvä fiilis, mä oon tankannut, mulla on ready olo. Ei enää muuta kuin heitän nyrkit leukaan ja potkut päähän ja sitten voitto tulee kotiin. Lähdetään katsomaan mitä täällä hotellissa löytyy, minkälainen hotelli meillä on. Ja hotellin nimi oli Hotelli Loimu. Tää on Ice Cagein sponsoroima hotelli kaikille ottelijoille. Tsemppi. Onna, tsemppiä sullekin. Kaikkea hyvää. Alkaa, ootko sä ready? Let's go, veli. Ai niin, tää on hotellikoodi. Joo, Tobias, koodi. Let's go. Mennään sisälle. Mä en tiedä miten aamupalaa se on jäljellä. Mä olin täällä loppuun 10. Tää oli sairaalassa aamupala. Mä tyhjensin kaikki. Georgi, mitä mies? Voinko minä tulla aamupalan jälkeen sinun huoneeseen kysymään ne nimet listan näin? Onko sulla mun numero sun puhelimessa? On. Laitaks mä kaikki sinne? Laita sinne. Kaikki. Saan Kaikki, eiks niin? kaikki sinne listaan. Okei, yes, kiitos paljon. Ja onnen sulla eilen synterit. Mistä sä kuulit? Mä näin Maxin videosta. Aivan. Mihin Paljon se video? Johonkin Priva Story tai johonkin Snappi Story, mä en tiedä. Mä en ole ihan varma. Alright. Hei, sulle hei. Eiku ei se ollut Max, se oli joku toinen. Joku joka oli siellä laittaa. Mut eihän se haittaa. Pitää juhlia synterit. Ja hei, tsemppiä ottelu. Kiitos paljon, mä hoidan hommaa. Nopea energia valtaa. Menti. Veli, milloin vapaari? Mä en tiedä, mä tulin tekemään contenttia sun maideihin. Mä oon sairas, on paino 95 kiloa. Et vitsis Mä lupaan mä paino. Mä en usko. Eikö siinä sun äiti oli täällä aikaisemmin sun veljen kanssa? Joo. Mä menen himaan nyt. Maksu ihan matkaa kävellä. Näävaroit. Niin kiire. Milloin Maxille ei oo kiire? Mennään mun huoneeseen. Onneksi mä oon yksin täällä. Let's go. Ja mulla on tää 2 sänkyä, mitä vitsi mä en ymmärrä. Tälleen huoneen tälleen. Miksi toi ei avaudu toi avala? No, kato. Sänky. Pöytä. Mun kamat, pyyhkeet, päivän pelastaja. Painosarja oli 81 kiloa. Mulla oli kilon yli, mä en päässyt silleen painoon. Vastustaja saa hyvän prosentin palkiosta, mut mua ei kiinnosta, koska mä en ottele rahan takia. Paljon sulla on paino tällä hetkellä? No katsotaan paljon tää antaisi painoa, nää housut ja paita. Kilo. 500. Heitetään 700. Oho. 82 kiloa ja siitä on mennyt nyt 24 tuntia. Mulla on yksi oma ohjelma, tosi tunnettu ottelija Saksasta, vapauttelija, se on joskus Suomessakin, niin se sanoi mulle tän ohjeen ja se sanoi, että tää on kallis ohje, että ei kaikki tee tätä, tietsä, ja jengi ei jaksa tiputtaa painoa, koska se on tosi vaikea saada takas ja olla sille terve, tietsä, niin kuin minä. Se, että mä näytän teille, miten mä laitan elektrolyyti, ei se ole siitä kiva. Se, miten niin kuin mä tein niitä toistoja näiden juttujen kanssa ja näin, missä ajassa mä juon näitä. Mulla ei tällä hetkellä mitään pysyvää kuvaajaa, niin sen takia, tietsä, vaikea itse kuvaa, itse editoida, mutta tähän mennessä mä oon itse tehnyt kaikki itse. Ja jos joku haluaa hyvällä hinnalla tulla kuvaan mulle ja editoida samalla, niin jos joku haluaa vähän massia ja haluaa tehdä mulle kuvauksia editointiin, niin ota mun IG haltuun Magomed ja laita mulle e-mailissa myös viestiä, jos sulla on IG, että gadievmaga06@email.com. Niin sit me voidaan tehdä hyvä diili ja hyvä yhteistyö. Sitten saadaan mulle hyvät videot aikaiseksi ja enemmän maideita ja sun muut. Haluatko kuvaa ja syödä vähän? Ei täällä mitään muut kuin leipää, karkkia. Mä heitän sulle pari kysymystä sillä aikaa, kun sä otat easy. Jes, kerro vaan. Pystyt sä elää jo ottelemalla? Et pystymme niinku elää silleen, että mä ottelen ja näin vai? Joo, elät sä niinku täyspäiväisen fighterin? Kyllä, ja mä en oo koskaan ikinä tehnyt mitään duunia silloin, kun mä en pystynyt niinku elättää itteeni tällä. Niin, tällä hetkellä mä elätän itteeni tällä ja sit mä vedän myös privatreenejä, että jos sä niitäkin haluat, niin tuu laittaa viestiä ja semmoisen mä pystyn elättämään itteeni ainakin 3,5 kuukautta helposti. Sitten mulla on semmosia yksittäisiä frendejä, jotka jeesaa mua, jos mä tarviin. Sitten mä autan niitä, jos ne tarvii. Tällä hetkellä mulla ei mikään semmonen ykkösprioriteetti. Raha on hyvä, mutta mä en halua sitä liikaa, että se ei mene mun päähän. Et mä haluan, että siinä on se hyvä semmonen keskipiste tai silleen. Mä tarvin massia myös sen takia, että mä pystyn ulkomailla treenaamaan niinku
maailmanluokan ottelijoiden kanssa. Se on mulle tärkeää. Ennen kuin mä olin 16, 17, 18, mutsi jeesas mua tosi paljon ja mä tein tosi paljon privatreenejä halvalla, mut päivässä 6-7. Sitten koskaan en oo pyytänyt rahaa silleen, että oisin ollut velois. Mä oon tosi harvoin velois. Se saattaa olla maks paristakympistä kiinni ja se on heti mä maksan takas. On ollut oikeasti hankaluuksia, varsinkin 17-18-vuotiaana, kun mä olin opiskelija. Mä sain vaan 30-40 € kuukaudessa rahaa ja sekin oli johonkin bussilippu. Et mulla ei ollut vähän niinku taskus mitään, et mun piti keksiä silloin jotain. Ja silloin oli vielä se aika, kun mä haastoin jengiä, että olisin voinut jo 16-vuotiaana saada hyvät sponssit ja näin. Voisit pikappaa ihan kenet vaan maailmasta. Ketä vastaan saattaisit ottelua ja miss weight classissa? Ketä vastaan? Mikä laji? Mä ottaisin... Mikä olisi niinku sun dream fight? Mulla ei ole koskaan ollut sellaista. Mä oon aina miettinyt silleen, että jos silloin sitä mitä mä haluan, että onko se UFC vai on se rahaa vai on se jotain, niin se on se äijä. Et siinä on väliä, onko se Jamal Hill, Adesanya, Pereira, tietsä. Ei ole väliä. Jos se on se mitä mä haluan, sovitaan jos Pereira on tällä hetkellä UFC champion. Heitetään niinku heittona. Ja mä oon UFC:ssä. Niin mä haluan ottaa Pereira vastaan, koska silloin se mitä mä haluan. Et mä mietin tolleen, mutta ei ota rehellisesti tällä hetkellä mikä dream fight. Et mulla ei oo mitään tommoista. Mitä sä veikkaat, mitä matsi tulee päättyä tänään? Tän päivän matsi päättyy. Mä uskon, että Vavanilla on hyvä pää, mutta mä en usko, että sen kunto kestää niinku iskuista. Sulla voi olla hyvä leuka, mutta se miten sun keho väsyy niistä iskujen ottamisesta, niin se on se, mikä saattaa pistää sut luovuttamaan. Mä uskon, mä tuun pistää se tosi vaikeisiin paikkoihin ja mä voitan sen ainakin teknisellä tyrmäyksellä, mut mä haluaisin tyrmäyksellä, mut se on vaikea tiputtaa äijä, jolla on kädet koko ajan ylhäällä, mut katsotaan, yritetään laskea se kädet alas sit. Mitä Ice Cagein jälkeen? Mä lähden ulkomaille pitkäksi aikaa. Yritän hankkia itselleni omat vapauttelumatsit amatööreissä ja semi-pro-säännöillä. Amatöörihanskat ilman sääriä. Ulkomailla vaan ottelee ja treenaa vaparia. Mut silti ihmiset kysyy, milloin sä haluat vaihtaa vaparia. Mä sanon näin, että mä oon pystyukko siihen asti. Että mä oon 24, 25, koska kovat pystymatsit oikeesti se olisi niin iso plussa. Sit kun sä meet johonkin UFC-titteliotteluun ja siellä tulee maailman huippupystyottelija, niin se ei oo sulle niinku enää vaikeet, koska sä oot ottanut koko sun ikäni maailman kovimpia vastaan arvokisoissa. Et sulla ei tule ole sitä jännitystä, tietsä, niin pystyyteen hetken, mut vapari myös. Et nyt mä alan keskittyä vähän enemmän vapariin, mut pystyn samalla. Et jos mun tulee esim. Tarjous ensi viikolla sun otella tuolla, niin mä menen ottelemaan sinne, mut koko ajan mä oon pysyä hyvässä shapeissa, treenaa kovaa, vetää leirejä ja tälleen. Ice Cage on hyvä tapahtuma, hieno tapahtuma, mut mulla on myös omia tähtäyksiä. Millä fiiliksellä matsi tänään? Tappaja fiiliksellä. Let's go. Okei, mä vähän lepäsin, otin vähän päikkerit. Oli ihan sairaat päikkerit. Nyt mennään arenalle päin, tsekataan vähän meininkiä, mutta täällä hemo kuuma oikeesti. Vähän yllättävää, kun kesä oli lopussa, mutta nyt se tuli takas. Mulla on äijät täällä messissä, W-tiimi. Lähdetään arenalle päin, katsotaan mikä homman nimi. Mitä? Onko tää sun oma kiesi? Oma auto? Niin. On oma, joo. Mä oon myydä tän pois. Kuluttaa liikaa. Mikä on tää? Audi A5 S-Line. Vaan et se kuluttaa liikaa, mä myyn se pois. Let's go, ollaan saavuttu nyt Gatorade Centerille. Parkerataan hetkeksi tähän. Chatti, kattokaa, että haukku saatana. Halo! Morjesta Tobias, me ollaan nyt areenalla kuvaa videoa, mitä sä? Mäkin oon tässä areenan pihalla, minne mä tuon auton? Ihan pääs sinne. Tuu sinne takapihalle, missä lukee G-kirjain. Niinku areenalla yksi sivu niinku parkkipaikka vaikka. Ei se, mihin se tuli pressi, vaan se ihan toinen paikka. Siis, mä sanon sulle. Täällä tulee niin vitun paljon autoja, että mitä rajaa, bro. Siis nyt puhutaan 13 000 ihmistä, mieti 1000 autoa. Ei mahu edes. Mitä just Hassinenkin sanoi, että varmaan aika... Jengi kävelee tänne. Niin, kun ne tulee juomaan. Salitaanko sä juomista? En mä tiedä. On varmasti se vipoitse. Siellä on joku vatanen vittu naamat siellä vipoitse. Ai mitä se on siellä? Naamat, kännissä. Kännissä. Mut toi... Sulla kuvataan YouTubeen, mitä mä sanoin. Niin, mä kuvaan. Mä ymmärtänyt. Juno! Eiks toi Juno? Tää äijä. Miten menee? Vedät sä Nikola Walkin? Vitsinkaan, miten menee? Kaikki hyvin. Oot sä myrtsistä? En, kun pää pihliksi.
Pihliksestä, okei. Morismaka. Mitä? En oo ikinä sulla antaa. Kaikki. Eikö on? Sori, on. Hiekkaharassa. Okei. Tsemppi äijälle matsiin. Kiitti. Pääsitkö sisään? Paljon järkkeriä teillä on täällä tänään? Satoja? Eikä niitä ihan 100 varmaan. Toivottavasti riittää. Eiks tuolta pääse sisään? Let's go, mentiin. Ja eri fiilis mennä sisään, kun tää on vähän tyhjämpi paikka, tietsä. Äijä, mä sanon OFC:s on tiettyjä areenoja, jotka ei oo niinku yhtä iso kuin tää. Jotkut pienet tapahtumat, tietsä. Vitsi, tää on iso ovi. Oi, come on. Äijä, tää kunnon backstage-meininki. Tiedätkö, UFC:s ne tekee walk-inneja täällä. Ne aloittaa jostain, ootko nähnyt jostain varastosta? Sitten ne menee areenalle. Oi, mitä ihmettä, äijät. Joo! Gatorade Center, what's up, man? Siis tää on vittu iso, jumalauta, man. Siis katso, tiesitkö, noin ne paikat, missä on enemmän ihmisiä. Ees nää. Kato noin pestat, mitä vittua. Joo, mennään kattoo häkki. Morjens. Saaks sä kävellä? Saaks kävellä tässä läpi? Varmaan tuolla tehdään walkin. Täältä. Vittu kova. Veli, voit sä laittaa walkout biisi? Man. Sairas! Moro boss. Kaikki hyvin. Nimeltä sä tästä? Häh? Oliko sä sairas oli? Mä oon just tosta Litukään hyppäs siis. Eihän. Saa mä sulle vähän energiaa Vittu vielä kova. tähän päivään tosta näin. Kiitti veli. Miten mieltä sä oot veli? Eiks toi hullu? Ei, mut mä haluan silti sanoa. Ei, mä meinaan tää häkki on mun home veli. Kelat on ihan täynnä, kaikki valot samoin, eiks niin? Jee, jumalauta veli. Ei mistä saa lippuja? Lippuja? Ui vittu. Mä en tiedä mistä niitä voi ottaa, mut kun mennään takas hotelliin päin, soitetaan Georgille ja sit Georgi antaa heti se sana. Okei, mut se... Noin, hyvä juttu. Niin Emil vähän kuuntelee, me ollaan kumpikin lääkäri. Tässä niin se riittää, että sä vedät vähän. Niin. Just makavi. Joo. Niin sit meitä ei tarvitse sua etsiä enää. Yes. Ei muuta kuin lykkyä tekee. Kiitos paljon. Kiva. Moi. Kiitos paljon. Sama. Sairas, tuppua vee. Vittu kova. Mun silti yksi lempimakuista. No tää on rehellistä voittaa kokorashi, mut kokorashi on myös sairas. Tiedätkö, ei yhtään jännitä, jos menet nyt UFC-areenalla ottelee, koska jos oot ottellut tämmöisissä valleissa, bro, nähdään veli. Tiedätkö, miten mä aion hyppää tuon häkkiin? Mä en mene ovesta sisään. Mä kiipeen tosta. Tiedätkö, mitä mä teen? Kattokaa katsojat. Mä oon silleen, ei. Mä vaan menen tästä. Mä teen tällä, suoraan. Nähdään. Boom! Tää on mun himma, sen takia mä tuun sanoa I'm coming home vittu, koska tää on mun koti vittu. This is my home man. Tää on ihan bangeri bro. Tuu olkapää hippa vähän. Ai niin, tää on vlogi, esittele itsensä. Mä oon Rolle. Mä respektaan uusia äitiä. Mä oon Rolle. Eka matsi. Tämmösen vittu. Eka matsi ja 30 omalaista ihmistä. Hengi sanoo, mut sitä katsotaan se oli pahemmin, koska kaikki vihasi sitä, tiedät. Niin, jep. Vältis kuka sua vihaa, se on hyvä äijä. Äijä vaan kertoo rehellisesti, miten sillä on käynyt elämässä. Ei kiinnosta tulevaa väkisin, mut sun on vähän kilpää äijä. Ja sun tää yleisö edes ottelee, bro. Mä en ehkä tulisi rehellisesti eka matsiin. Kyllä se oli pakko ottaa vasta. Silleen... Ei sulla ei mikään helppo vastustaja. Ei todellakaan. Se äijä osaa lyödä tälleen, mut se mikä sua on tällä hetkellä ei pelastaa, mut silleen rauhoittaa sua, että se on sua lyhyempi, tiedätkö? Kela samanlainen, mut sun pitänyt. Se olisi vähän vaikeampaa, myönnä. Se olisi paljon vaikeampaa. Oliks me eka ottelija täällä? Mitä? Oliks me eka ottelija, joka oli täällä ihan alussa? Joo, ei me olla nähty ketään. That's it, bro. Sitä on hyvä onne, sitä on hyvä onne. Äijä omistaja tulee aina ensin, omistaja lähtee vikana pois. Sä oot vittu vallattanut tää. Mä vallattiin, tää on mun hima veli. On yksi kuva kun mä istun täällä.
Mä menen tonne. Mä punaisen kulmaa. Missä toi se... Max. Ei se toinen. Se, joka antaa niitä rannekkeita. Georgi. Joo, missä on? Mä en oo nähnyt hänet. Ei, mä en usko, että mä oon täällä. Mitä tää vittun iso veli? Ei, Myrtsi, muistatko Myrtsi veli? Yes, siellä vaan täällä. Myrtsi oli sille pitkä, tiiätsä? Mut tää on kaikki, tää on pitkä, korkea, kaikki veli. Kela ihminen, joka menee tonne katsomaan. Mä haluan katsoa, miltä se näyttää tuolta, rehellisesti. Mun on pakko mennä katsoa, miltä se näyttää tuolta. Sen takia Ice Cage pitää aina tulla ja ostaa lippu ajoissa. Et sä pääse tänne. Koska missä ne seisomaliput on sit? Ei oo, ai täällä, ei jengi voi seisoo täällä, come on man. Kerro mulle rehellisesti paljon vippeitä maksaa. Kerronko? Joo, kerro yksi. Okei. Paljon sä veikat maksaa? Niinku Parikit tonnia. Ei! 3-4 tonnia. super lähellä. Oiks oikeesti lähellä? Super lähellä. Koska mä tiedän, ne on kalliit. Mä tiedän, että ne ei oo mikään halpoja. Ainakin, okei, mä oon 5 tonnia. Viime tapahtumasta yksi tyyppi maksoi 7 tonnia. 7 tonnia. Eli jos joku haluaa ostaa kalliimmalla, se annatte kalliimmalla. Jep. Kelaa. Autaan My Day, veli. Henrik, shoutouttaa itse. Sairas kuvaaja. Ai mun pitää palkkaa sua, että sä edität mulle videoita. Ai sulle? Joo. Ai ja. Haluaisin sanoa, että muistakaa tilaa hänen kanavalle, jos Let's vielä go! moni kattoo, mut ne ei supporta, come on. Tilatkaa Henriksin kanava myös. Akam on valmis, let's go! Mä vannon, Akam yllättää tänään. Se on oikeesti hyvältä, Akam. Mennään tonne, tuu. Boom! Väistä. Op, boom, joo. Op, yeah. Op, ika. Op, 1-2, väistä, takakäsi. Op, väistä, ja. Op, väistä. Boom, joo, nopeammin. Boom, joo. Op, boom, ja takaisin, boom, yeah. Boom, sit väistä. Kato, te täällä valmistautumassa takalla ja Vavani vastaa häkis ja Mattit alkaa ihan just. Molemmat valmiit, let's go! Mitä vitsi, näytä vähän jotain komboja. No, Tuleeko toisen erän tyrmäys? Oi. toisen erän tyrmäys. Entä? Eka erä. Miten sä uskot Akamin matsi päättyy? Akam voittaa dominoinen. Areena näyttää kato. Ihan sairas, on ihan sairas. Rauhoitu. Icecage.fi nettisivun kautta ja seuraa Ice Cage Fightingin Instagramissa, mistä pystyt tehdä kaikki, missä pysyt kaikissa tulevissa informaatioissa, ajoissa ja kaikkea tällaista. Veli, esitte mulla laitin äsken mun alkoit biisi, tää on ihan sairas veli. Sano niille veli, laitat se päälle veli. Missä mun kännykkä on? Ottiks jonkun se? Se on kehässä. Mitä vittu se tekee siellä? Miksi mun kännykkä? Miten mun kännykkä tekee kehässä? What the fuck, man? Haettiin just kamat kulmamiehille ja fighter passit, mullakin yksi tämmönen. Nyt mennään hotelliin, otetaan vähän easy. Ennen kuin illalla ruvetaan hakkaa päätä irti, joten let's fucking go. 1 hour later. Matsit alkaa ihan just käynnistyä, kello lyö 5, Maga vielä nukkuu jossain hotellilla, odotetaan, että se pääsee mestoille. Nyt lähdetään tsekkaa vähän mikä on jonomeininki täällä näin, ennen kuin Magakin pääsee paikalle. Käydään kyselee kumpi voittaa, Maga vai Vavan. Tää on helppo kysymys. Kumpi ottaa tänään tupla Maga vai Vavan? Maga. Maga? Noniin, Maga, let's go, jatketaan. Maga. Kyllä Maga ei osaa metsiä. Maga. Noniin, ei mitään, kiitos äijille, hyvää illan jatkoa. Noniin, mennään kysyy. Morjesta, mitä herrasmiehet, pääsitte paikalle? Kumpi tulee ottaa tupla Maga vai Vavan? Maga. Sama. Morjesta, hei, kuka tulee ottaa tänään tupla V, Maga vai Vavan? Maga viesin. Maga. Moro! Okei, kaikki tultiin pukkariin, ei koottu miten mennä areenalle tälleen. Lepäs hyvin, nyt mä oon areenalla, täällä on hullu meininki, näytä ihmiselle mikä meininki täällä on, näytä jengille mikä meininki täällä on. Oi, ihan sairas. Tossa mun yksi coacheista, Abdi Fatah, ottelee. Paljon kello on, katsotaan kello on 6, mun matse joskus 2,5 tunnin päästä about. Ja näin, että tällä. Sain levettyä hyvin, sain juotua hyvin, kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. On, mä oon ihan valmis, ei oo mitään semmoista jännitystä tai mitään. Et tänään lähtee all in, että mä menen vaan läpi ja ihan sama vai mitä se tulee vastaan, mä menen vaan läpi. Mä oon treenannut koko kesän, niin mä haluan vastinetta siihen treenille ja tänään mä näytän siinä. Vaikka palkkio väheni painonpudotuksen takia, fuck that shit, mä menen hakee päätä irti, fuck rahaa, otan ne pää, come on man. Ai tääkin?
Okei. Mä haluan nyrkkeilyä. Kuvasit sä vastustajalle myös? Joo. Ai sä kuvasit joo? Ottiko se hanskoilla vai ilman? Mä haluan tehdä hanskoilla. Mä haluan käyttää hanskoa, mä haluan eri tavalla. Joo. Sano kun sä aloitat. Joo. Sano kun sä aloitat. Saamme nähdä sitä, vaan mitään uutta. Okei. Sä voit valita. Okei. Sano kun sä aloitat. Sano kun sä aloitat. Hei, tilaajat, käykää tilaa tää kanava, niin tulee lisää tämmösiä vlogeja. Ilman läppää oikeesti. Puhuille lämmitelty tässä näin vähän. Tuossa update istuu mun vieressä. Jengi aipaukattiin kuulemma vahingossa, mut tiedätkö? Ei oo vahinkoa olemassa. Tahallisuus. Silti congrats. Brother update. More next. Combat 3-0 today. Come on. Pakko ottaa yksi. Mene päähän suolaa, bro. Viidettä puhetta on aika toivottaa tervetulleeksi siniseen kuvaukseen Magomed Kachien! Voidaan käyttää tätäkin klippiä. Mä yritän etsiä lumoutua toisin, mutta se ei kyllä videokuvaa.
kanssa oli odotettavissa. Miten sä näit ottelun ottelijana silmin? Alhamdulillah! Allahu Akbar! Mä tiedän, moni ei tuu tykkää, mitä mä sanoin äsken. Mutta mä kunnioitan mun Jumala ylhäällä, mä rukoilen joka päivä. Ja se on oikeesti tosi vaikea, tiiätsä. Nuorena äijänä ei oo faijaa äitinkaan, vaan tiiätsä. Niinku tää heitti alla oikeesti nousta. Se on oikeesti vaikea, mutta onneksi mulla on hyvä tiimi takana. Varsinkin tää äijä tässä. Se on Finland Suomen kovin pysty seuraaja. Tänään me ollaan 3-0. Antti, Niko ja Nina. Mä oon sanonut kaikille turkulaisille, jotka puhuvat, mä rakastan teitä oikeesti, koska tää on mulle huomio. Ja ne oikeesti, jotka on alusta asti mukaan ollut, mä rakastan teitä vielä enemmän. Kiitos kaikille! Hei, kiitti kaikille, jotka katsotaan videoa. Muistakaa tilaa kanavaa, pistäkää like, sharea mun kanavaa. Meillä on tulossa lisää kontenttia. Kiitos paljon.